päivä huhtikuuta. Heidät sijoitettiin. Se saksalaiset sijoitti heidät ensin vankilan laivoihin, mutta sitten saman tien niin venäläistä vapautuneisiin kasarmeihin Katajanokalle, Suokkiin ja Sandikseen. Vankeja tuli kesällä lisää. Yli 13 000 samaan aikaan, kaikkiaan lähes 18 000. Juhannusviikolla Suomen senaatti, silloin eduskunnan edeltäjä, senaatti teki päätöksen, että Suomi on oikeusvaltio ja noudattaa oikeusvaltion periaatetta. Kaikki 78 000 Suomen valtiorikosvankileirillä ollutta vankia tutkitaan, esitutkitaan ja syyttömät vapautetaan, päästetään hommiin. Ja syylliset saavat asianmukaisen tuomion. Se oli vaan täysin mahdoton, mission impossible, siinä kesänä tehdä. Vajaa 1000 lakimiestä Suomessa. Juristiopiskelijaa, juristia jäi tutkimatta. Helsingin vankileirien kohta tragedia on se, että suomalaiset kuolivat siellä keskimäärin syyttöminä, mutta syyllisiksi epäiltynä odottaessa omia esitutkintoja oikeudenkäyntiä. Nimittäin pääosasta ei ollut mitään hajua ihmisillä mistään sodasta. He yrittivät vain selviytyä sen jaloissa. Meillä on vähän annettu väärä kuva meidän sisällissodasta. Me koskittiin vain 10-15% Suomen kansaa, maksimissaan 20%. Meillä ei ole mitään totaalista Espanjan sisällissotaa ollut, vaan paikallisia taisteluita siellä sun täällä, lähinnä rautateiden varsilla. Suurimmat taistelut Tampereella, Helsingissä ja Viipurissa. Helsinki oli jo pari vuotta, tai itse asiassa koko 1900-luvun alkuvuosien Pietarista ruokittu viljalla. Eihän täällä ole koskaan ollut mitään omavaraisuutta. Ja Suomen punainen pääkaupunki ei tietenkään saanut Hämeen, Pohjanmaan, Karjalan talonpojilta minkäännäköistä ruokaa kesällä 18. Täällä elettiin mustalla pörssillä, kello oli rahaa, osti ruokaa, revittiin ruokaa, mistä saatiin. Helsingissäkin kuoltiin nälkää lapsia kaupungissa. Vankileirille ei varmasti riittänyt ruokaa. Vangille syötettiin selluloosaa, kaiken näköisiä muita kokeiluja tehtiin. Vasta syksyllä, syyskuussa tuli ensimmäinen viljalaiva, mutta Tanskasta Suomeen, Helsinkiin. Täällä oltiin kesä ilman ruokaa. Koko kaupungissa 18. Ja näin menehtyi Helsingin vankileirillä nälän puutteen, nälän seurauksena. Ihmiset, että heidän hautapaikkasta on kiistelty tähän päivään asti, nyt se tiedetään. Heidät on haudattu tuohon Männikköön, se on 1300 vainajaa. Jokainen mänty kasvaa noistani sadasta sydämestä, hyvä mittaluku. Olen tutkinut tätä vuosia. Ja nyt viimeiset 3 vuotta Helsingin kaupungin historiatoimikunnan alaisena historiatutkijana vetänyt professoriryhmää. Ja ensi keväänä julkaistaan Helsingin sotaturmatutkimushankkeen raportti, missä kerrottiin, miksi kesällä 18 suomalaiset kuoli Helsingissä ja mihin heidät on haudattu. Hauskaa, että lähes kaikki tieto on löytynyt, kun on vittynyt vaan penkkoon. Suomi oli silloinkin byrokraattinen valtio ja pyrki pistää paperille, että Helsingissä kaikki, kun nytkin tehdään paperia. Ne löytyy kyllä, kun on eri arkistoista lähdetty kaivamaan ja eri museoista. Hautausmaa niin 1919 syksyllä peitettiin. Tässä oli hautaristejä, kiviä, tunnusmerkkejä, paaseja, niin kuin hautausmaalla on. Ja tässä tehtiin, jyrättiin metrin maamassaa lentokentäksi. Ja tämä oli 10 vuotta lentokenttänä, tämä hautausalue. 29 ja 30 rakennustöissä tämä eristettiin lentokenttä. Tässä oli mitä Helsingin City Airport oli tässä. Maalentokenttä. Helsingin maalentokenttä oli Sandiksessa. Sotilaskenttä. Tämä jäi sitten Piikkilän kaijalla taakse, tai tämä ei kenenkään maa, kasvoi umpeen 20 vuotta. Ja 49 sitten, toisen maailmansodan jälkeen, kommunistit oli saanut lainvoiman toimia puolueena ja yhdistyksenä, entiset punakaartilaiset myös. He perustivat 49 tähän hautausmaan. Suomen valkoisimpaan sydämeen, eli Santahaminaan. Täällä nimittäin edelliset 50, tai vuodesta 18 lähtien, vuoteen 49, vuoteen 55 lähtien, oli vain suojeluskuntalaisia, jotka kaikki oli tarkastettu, että yhtään minkäännäköistä vasemmistolaista ei Santahaminassa ollut. Ja tänne tehtiin,
tällainen muistomerkki. Tämä on luokkasodan symboli. Jos olette lukeneet tekstejä, niin se on aika rajua. Tekstit lähtee tältä puolelta ja oikealta ja menee vasemmalle tässä kattoossa. Itse symboliikka, tuossa on selvä vapaussota, vapaustaistelijan symboli. Haavoihin kuolema isä ojentaa ennen kuolemaansa joukkonsa lipun pojalle äiti-itkeen vieressä. On tässä tämä merkki, symboli. Tämmöisiä on tuolla Serbiassa, Kosovossa vai kuinka paljon, se tyypillinen vapaussodan symboli. Meillä on vaan mielikuva vapaussodasta, että se on valkoista vapautta. Punaiset sankarivainajat sieltä huhtikuussa 18 hautakentä tekee kaikessa lehtikirjoituksessa. Vapaussoturi se ja se puoli kodin ja isänmaan puolesta siellä ja siellä. Mutta meille hyväksyttiin Suomen senaatin vapaus ja tehtiin valkoinen vapaus. Ja käytännössä sitä on vielä revitelty viime vuosikymmeniin asti. Nyt se pikkuhiljaa on ollut laantunut. On ihan yhtä perusteltua kertoa esimerkiksi tuon perheisän kuolleen oman vapautensa perheen puolesta. Siis ihan yhtä perusteltua kertoa se asia niin. Sponsorin merkki, tuosta Yrjö Hakasen kanssa ollaan kiistelty. Sponsorin merkki on tuossa vasemmassa ylänurkassa, nimittäin nouseva aurinko ei kuulu Suomen vuoden 18 työväenliikkeen kulttuuriin. Se on kommunismia, mikä tossa. Eli tässä on siis autuaasti toisen maailmansodan jälkeen sotkettu kaksi asiaa. Vuoden 18 tapahtumat Suomessa ja toisen maailmansodan jälkeen idea ja idealismin maailman vallankumouksesta. Ja se on kitketty sana luokkasota. Nimittäin 18 Suomessa ei käyty luokkasotaa. Jotakin muuta sotia käytiin, mutta kyse ei ollut luokkasodasta. Yrjö joutui antaa periksi, kun minä taisin kertoa, että minun löytyy listat tuolta entisillä punakaartilaisilta, miten tehtaankadut tuli sinne vähän fyffeihin. Käydään noita hautoja katsomassa vielä, kerron niistä, minkä näköinen juttu se on.